Drop it. ES ja alakerrasan kun oli En sä lähte! alakerrasan lavallinen dynamiittia ja tässä on Eso tähän aloitukseen. Tänne pitäisi kyllä tulla 3 jäbää. Pieneen huoneeseen 3. Vähän pieni huone. Mutta eiköhän tämä tästä aukastaa Eso. Nyt vähän levää. Sit lähtee. Ja niin. Mikä arvosana? 5/5. Todellakin. Siinä on Juho. Tosiaan sä... Mitä? Mä katson Paljon se kello on? Varttia vaille 12. Kohta vaihtuu kuule perjantaista lauantaiksi päivä niin siinä on siili. Otetaanko lähtölaskenta? Ei jaksa. 507. Nämä kyllä. Sanokaa moi! Moi! Ne oli innostunut. Kalla syö paskaa. Herkullista paskaa. Kohta pitäis alkaa pelaamaan vähän CSGO. Moi! CSGO! CSGO! Suga blied! Suga nahu! Suga nauha. Suga nauha. Vittu kun mulla on nämä mallut täällä. Mallu ja topakosi. Miltä tällä näyttää? Meneekö ne haju? Mangat. Toimiiko se? Mangat pannaan saatana. Toimiiko se? Juho paljon ikinä pelannut täältä. Ai. Ei mulla on nesteen. Ikinä pelannut täältä. Miltä tällä näyttää? 4/5. Paskahaju sen nesteen. Täältä näyttää siltä, että ei hyvältä. Kummankohan puolta otit? Minun puolelta. Oon pelannut yhden kerran. Tää vähän katsoo antisankareita tuolla nukkumapuolella. Tää vähän katsoo antisankareita mitä tuolla kun on nukkuu tuolla. Vaikka semmoista.